Kuopion suunnistajat on suunnistuksen yleisseura, joka on toiminut vuodesta 1948 alkaen. Järjestämme Kuopion seudulla ympärivuotista suunnistustoimintaa eri-ikäisille ja eri tasoisille suunnistajille, lapsista veteraaneihin ja kilpasuunnistajista kuntoilijoihin. Kuopiossa hienot suunnistusmaastot alkavat aivan keskustan tuntumasta, joten tervetuloa mukaan! Suunnistuksen aloittaminen käy helpoiten suunnistuskoulun kautta. Järjestämme niitä lapsille ja aikuisille keväisin. Suunnistuskoulussa opetellaan liikkumaan maastossa suunnitelmallisesti, kartan ja kompassin avulla, omaan tahtiin, kävellen, hölkäten tai juosten. Muutoinkin suunnistus soveltuu lajina hyvin eritasoisille ja erilaisin tavoittein liikkuville. Seuramme jäsenille tarjoamme ympärivuotista suunnistusvalmennusta. Valmennus sisältää sekä suunnistustaitojen että kestävyyskunnon kehittämistä. Suunnistus sopii niin päälajiksi kuin oheisharjoitteeksi moneen muuhun urheilulajiin. Kuopion suunnistajien jäsenenä pääset myös mukaan seuran joukkueisiin, muun muassa Jukolan ja Venlojen viesteihin, ja saat seurakavereita leireille ja kisareissuille mukaan, olitpa sitten lapsi, nuori, aikuinen tai veteraani. Kuopion suunnistajien kuntorastit tunnetaan torstairasteina tai tuttavallisemmin torsuina. Viikoittain kesäkaudella toteutettaville kuntorasteille on kaikille, siis muillekin kuin seuramme jäsenille, avoin pääsy karttamaksua vastaan. Tarjolla on aina vähintään 3 eri mittaista ja eri taitotasoa olevaa suunnistusrataa. Katso nettisivuiltamme kuopionsuunnistajat.fi, viikoittain vaihtuva paikka ja tarkemmat ohjeet. Kuopion suunnistajat on myös kokenut kisajärjestäjä. Olemme järjestäneet muun muassa hiihtosuunnistuksen MM-kilpailut, Jukolan viestin 2, Finviis suunnistusviikon ja viimeisimmäksi suunnistuksen maailmancupin kilpailut 2024 ja MM-kilpailut kesällä 2025. Tehtävät kansainvälisissä arvokisoissa ovat tarjonneet seuramme jäsenille ja monille talkoolaisille unohtumattomia elämyksiä huippusuunnistuksen parissa. Toimintamme on saanut tunnustusta muun muassa tammikuussa 2025 vuoden nuorisourheiluseura-palkinnolla Pohjois-Savossa ja finaalipaikalla vuoden urheiluseuraksi Suomen urheilugaalassa. Älä siis epäröi, jos suunnistus kiinnostaa Kuopion seudulla. Tule tutustumaan toimintaamme ja kysy lisätietoja. Tapaamisiin suunnistuksen parissa.